Syöttö mantereelta, siitä pääsee laukomaan. Mäkkipallo jää vielä elämään, mutta sisäänpäin kiertyvää palloa tulee. Tulee hyvän näköisesti, mutta Suomela. Vlasov tekee pystyy aksun, Vlasov nousee boksiin, mutta tässä tilanteessa ollaan tilanteen tasolla ja se on Jackie Outsold. Pääseekö keskittymään? Pääsee, mutta tilanteessa Inka Kaivola on pelastavana hongan enkelinä. Toivonen. Siinä Reetta Suomela tekee liikettä pystyyn. Noora Hämäläinen lukee tilanteen erinomaisesti.